Helpot ja nopeat Shanghai Sizzle pitäleivät valmistuu näppärästi maatiaispossun superrapeista paneroiduista filelastuista ja valmista kastikkeesta. Väliin rouskuvaa kaalisalattia, kurkkua ja tomaattia. Aloita kaalisalaatista. Tämän voi tehdä myös edellisenä päivänä valmiiksi tai korvata kokonaan valmiilla salaatilla. Hienona valkokaali ja viipalo chili. Rasta limen kuori ja purista mehu. Yhdistä ainekset kulhossa ja lisää oliiviöljy, kokojyväsinappi, hunaja, sipulijauhe, suola ja mustapippuri. Sekoita. Viipaloit kurkku ja tomaatti. Kypsennä maatiaspossun nopeat ja rapeat filelastut airfryerissa 180 astetta noin 8 minuuttia pannulla tai uunissa. Lämmitä myös pitaleivät fryerissa tai uunissa. Hienonna ruukku lehtipersiljaa ja sekoita se kaalisalaatin joukkoon. Sekoita pakkauksen mukana tuleva Shanghai Sizzle kastike kypsien lastujen joukkoon. Tee leipiin syvä viilto ja täytä kaalisalaatilla, tomaatilla, kurkulla ja possulastuilla. Viimeistele halutessasi lehtipersiljalla. Jos haluaa vielä jotain kastiketta, niin lusikallinen kermaviiliä tai turkkilaista jogurttia toimii kivasti.